vapaaehtoisesti vaitonaiset kansalaiset. Luottakaa siihen, että minä, Isä kaikki tietävä ja vastauksien valtias, tiedän kaiken, jotta teidän ei tarvitse. Minä Eliasen on muuttanut! Vaikeneminen on kultaa ja tieto lisää tuskaa. Siksi julistankin täten hiljaisen hetken koko tulevaksi vuodeksi. Mitä ihmettelee oikein möykkää siellä? Mistä saa konserttilippuja? Ei näin voi jatkua! Kuka vastaa katujen kunnossapinosta? Nyt vastauksia! Me halutaan vastauksia! Vaikeneminen on kultaa! Kukaan ei enää halua vaieta! Tieto lisää tuskaa! Tieto kuuluu kansalle! Mikä tämä ihmeen 02 on? Ne jakaa tietoa. Niillä on vastaus kaikkeen. Sehän nähdään. Laura, kuinka voin auttaa? Tieto kuuluu kansalle. Soita ja kysy mitä vaan. 020202.